Mitä tahdot minusta? Minä olen nähnyt kansani ahdingon Egyptissä. Ja kuullut, miten he valittavat. Lopeta! Ketä hänet rauhaan? Olen tullut vapauttamaan heidät egyptiläisten käsistä. Ja viemään heidät maahan, joka on hyvä ja avara. Ja tulvii maitoa ja munajaa. Mene siis. Lähetän sinut Faaraan luo. Minut? Kuka minä olen heitä johtamaan? Miksi he minua kuuntelisivat? Neuvon sinulle, mitä sinun tulee sanoa. Päästä kansani pois! Mutta olin vihollinen. Olin Egyptin prinssi, heidän lastensa murhaajan poika. Olen väärä siihen tehtävään. Enhän osaisi edes puhua heille. Kuka on antanut ihmiselle suun? Kuka tekee ihmisestä mykän tai kuuron, näkevän tai sokean? Eikö juuri minä? Mene nyt! Mooses, minä olen sinun kanssasi, kun menet Egyptin kuninkaan luo. Mutta Faarao ei tahdo kuulla sinua, Mooses. Siksi minä ojennan käteni ja kuritan egyptiläisiä monilla ihmetteoilla. Ota mukaasi tämä sauva, Mooses. Hin voit sen avulla tehdä nuo ihmetteot. Minä olen sinun kanssasi, Mooses.